No niin, morjesta vaan täältä Mallinkaisten retkeily kautta virkistysalueelta. Tän reissun tarkoituksena olisikin jättää ihan semmoista lepposta aikaa täällä talvisessa luonnossa ja tehdä vähän hyvää ruokaa ja viettää sitten yö laavulla. Tää onkin oikein hyvä kohde siihen, että tää on suhteellisen pieni, että tässä rantaviiva on semmonen 6,5 kilometriä ja silti täällä on 4 laavua, mikä on mun mielestä tosi siisti juttu. Ja tää on rauhallinen, että tuskin on ruuhkaa. Jonkun edellinen nuotio tuossa vähän vielä kärryää, mutta eiköhän me täältä joku privaattilaavu meille löydetä. Joo, eli ollaan nyt tossa. Tää ensimmäinen laavu. Auton mä jätin jonnekin tänne kauas, että täällähän ei ole mitään kunnon semmoista talviylläpitoa, että tätä aurataan ihan satunnaisesti, vaan ne ihan suosiolla jätin. En lähtenyt tuolla etuvetoisella Toyotalla tänne vetää, että todennäköisesti olisi pitänyt soittaa hinausauto siinä vaiheessa. Mutta joo, me ollaan nyt tuolla ja ajattelin, että lähdetään tätä jäätä pitkin. Katsotaan toi laavu tai sitten toi kauempi laavu, että jäädään sitten sinne pitää leiriä. Jodii, täällä sitä mennään ja kovaa vauhtia eteenpäin. Tänne ensimmäiselle laavulle on semmonen 1,5 kilometriä matkaa, että koitan tätä jäätä pitkin sinne perille asti mennä. Pakkasta on semmonen 2-3 astetta ja vähän lunta tuiskuttaa, että ei paha. Joo, mä pakkasin tuossa laavulla tommosen pienen nyssäkän noita polttopuita mukaan. Täällä on semmonen käytäntö, että tuossa ensimmäisellä laavulla on vaan toi polttopuuhuolto, että muille täytyy sitten kantaa noi puut ite muistaakseni. Otin tosta nyt varuiksi sitten nyssäkän mukaan. Semmosta. Tulee ihan lämmin tässä tarpoessa. Vähän tietysti ilkeetä kantaa tuota puusakkia mukana, mutta minkäs mahtaa, kun ei ole mitään vetolaitettakaan mukana. Esimerkiksi ponia tai jotain muuta. Ei vaan. Hieno paikka on kyllä. Mä oon joskus täällä kesällä käynyt, mutta kyllä tää talvimaisemakin kelpaa. Jes, laavulle päästi. Oli kyllä jotenkin aika rankka taiva, vaikka se alle 2 kilometriä olikin, mutta tuossa jäällä niin oli välillä semmoista vähän niinku loskaa, että se käveleminen oli siellä tosi raskasta ja sitten noiden metsien kautta välillä tuli ne. Kyllä se ihan kunnon päälle otti ja vielä tota puusakkia tuossa roudas mukana, niin lämmin tuli ihan niinku hikeä meinaa pukata.
polttopuita täällä ei tosiaan ole, niin kuin mä vähän muistelinkin. Täytyy käyttää säästeliästi, että toi nyssäkkä riittäisi ruokaa ja mielellään myös aamukahviin ja puuroonkin, mutta katsotaan miten meidän käy. Hienolla paikkaa on kyllä tääkin laavu, että mikäs tässä istuskellessa. Joo, mulla on tosiaan nyt niin kuin tolla laavulla, että tuolta mä tulin tota jäätä pitkin ja välillä vähän metsän kautta ja tuolla ollaan siis nytten. Mä jotenkin tykkään näistä tämmöisistä niin kuin paperikartoista, että tästä jotenkin niin paljon näppärämpi katsoa kuin se, että jotain kännykkää koko ajan tuolta kaivelis. Toki se maastokartat sovellus, sehän on tosi näppärä siis. Sieltä löytää semmoista hyvää nippelitietoa, mutta itse tykkään, että on tämmönen paperiversiokin aina mukana. Joo, laittelin tossa jo nuotioa vähän, että kohta tekis vähän ruokaa. Kello on semmonen 3 pintaa, että eihän tässä enää valosakaan aikaa, kun se joku reilu tunti, että ja nälkäkin sieltä rupee hiipii. Ajattelin tehdä sellaisia niinku lohinyyttejä, että ai, mä veikkaan, että ne on aika hyviä. Joo, elikkä tällainen setti. Siellä on siis kotona esikeitettyjä perunoita. Sitten on ihan pakaste vihanneksia, porkkanaa, hernettä, parsakaalia, kukkakaalia. Sitten on vähän sipulia pilkottu sinne. Ja sitten on tommonen lohifile, 200 grammaa. Laitoin sen siis leivinpaperin päälle ja sitten folioon. Leivinpaperi on ehkä lähinnä vaan sitä varten, että ei sitten, jos tulee reikiä tähän folioon, ettei se neste valu sieltä pois ja eikä sitten ruoka tartu tuohon folioon niin helposti kiinni. Sitten vielä vähän suolaa. Tilliä pikkasen tuohon kalan päälle ja sitten vielä pippuria. Joku voinökeräkki olisi varmasti ollut ihan hyvä tässä, mutta se nyt jäi. Kyllä mä uskon, että tästä silti ihan hyvä tulee. Sitten vaan tehdään tästä semmonen kiva pikku nyytti. Avot. Tuohan olisi paras tehdä semmoittella pienellä hiilloksella, mutta meillä nyt on noita puita tuossa rajallisesti, niin kokeillaan tässä varovasti pienessä lämmössä sitä paistellaan. Se saa olla siinä nyt se parisenkymmentä minuuttia, että tuo lohifile oli aika paksu, niin katsotaan joutuuko sitä kääntelee siinä välissä, mutta se selviää tuossa myöhemmin. Niin se rupee vaan ilta jo hämärtää. Kello on kohta 4 ja kohta se on jo pimeetä. Kaivelin tuossa vähän jo otsalampuun ja lyhtyy ja sen semmoista valmiiksi.
näkee sitten jotain. Kurkkasin äsken tota nyyttiä, se ei ihan vielä ollut valmis. Täytyy vielä hetki malttaa ottaa. No niin, nyt päästään vihdoin syömään. Ainakin hyvän näköistä on. Huhhuh. Maistetaanpas tota lohta tosta. Oi oi oi. Aika kova. On kyllä hyvä jo. Helppo setti, kun kotona vähän valmistelee vaan. Nyt on maha täys. Oli kyllä aika kova setti. Suosittelee. Täytyy kyllä taas itsekin joku päivä tehdä uudestaan. Oikein maistuvaa. Otetaan tosta vielä jälkiruuaksi tommonen Arctic IPA. No ei se huono tääkään ole. Joo, vois tässä hetken tuijotella tonne pimeään tyhjyyteen ja nauttia tuota Arctic IPAa ja kohta sitten laitella vähän petiä jo valmiiksi. Todennäköisesti tänään aika ajoissa kuitenkin nukkumaan. Silloin. Petiä levitellä tässä valmiiksi. Laina tohon alimmaiseksi ton solumuovi ja sit siihen päälle tänä ilmapatsiana. Tässäkin on eristystä siihen -5 asti, mutta eipähän nyt ainakaan sitten alhaalta päin tuu se kylmä, ja jos tässä nyt sattuu olemaan jotain tikkuja tai naulankantoja tai muita, niin eipähän ne ainakaan puhjo siihen reikiä. Sitten mulla on 2 makuupussia. Tää on 3 vuoden ajan. Tässä on toi comfort-lämpötila -1. Ja sitten on tämmönen, tää on lähinnä kesämakuupussi. Mä heitän tän siihen vielä päälle peitoksi, niin eiköhän sillä sitten tarkene. Sitten on tietysti vielä tyyny. Tulee mukana tämmönen näppärä täyttöpussi, niin ei tarvitse sitten puhallella tuonne Nyt vielä puhalletaan tyyny tuohon valmiiksi.
Se olisi nyt petikin laitettu ja odottaa nukkujaansa. En nyt ihan kuitenkaan vielä mennä nukkua. Naatiskellaan nyt tästä nuotion lämmöstä. Ja jotenkin aika tunnelmallista kyllä täällä. Aivan pilkkopimeitä ja sitten oot tässä katselet tonne pimeitä ja nuotioita. On kyllä aika siistiä. Lunta vähän satelee ja muutama aste pakkasta. Ai ai. Joo. Täällä ollaan jo ihan valmiita unten maille. Kello on vasta vähän yli 8, mutta kyllä tää vaan tää pimeys jotenkin tekee sen, että ei jaksa valvoa niin kauaa. Poltin tossa kaikki polttopuunikin sitten tossa nuotiolla istuskellessa. Ei oo aamuksi sitten enää mitään jäljellä, mutta ei se mitään. Suunnataan sitten vaikka sinne laavulle, mistä lähdettiin. Siellä on ainakin sitä puuta, mitä polttaa. Sillai. Laitoin tuossa tosiaan vähän välikerrastoa päälle ja villasukkaa ja kypärämyssyä. Ja kohta kääriydyn tänne. Ja rupeen unten maille. Ai, kiva olla täällä lämpöstön makuupussien alla. Ei siinä. Huomenna jatketaan. Hyvää yötä. Huomenta. Kello on joku vähän yli 3. Heräili tuossa vähän aika sitten jotenkin. Vähän vilpone oli. Ei oikein enää saanut nukuttua. Ja no, tulihan siinä nyt aika monta tuntia nukuttuakin. Ei siinä. En tiedä, mä ajattelin. Kai sitä voisi tässä rivakkaa pakata kimpsut ja mennä siihen ensimmäiselle laavulle. Laittaa vaikka vähän nuotiaa pystyyn ja heittää vaikka aamukahvit. Vaanko ne yökahvit, en mä tiedä. Mutta joo. Ehkä se on sillain parasta tehdä. Vähän vilposet housut. No, se tosta lämpiää, kun vähän liikkuu. Tois kimpsut pakattu. Hei hei. Kiitos Laavo. Näistä unista, mitä minulle tänään soit. Ja ehkä me näemme taas. Joo. Mä lähden tästä
suunnistamaan sinne ensimmäiselle laavulle. On vielä ettei jäänyt mitään. Ei näyttäis olevan. Es. Lähetään talsimaan. Eri fiilis mennä täällä täysin pilkkopimeessä. Kyllä se on vaan se kesä ja yötön yö. Ai että se on hienoa. No, on tässäkin se oma jännityksensä, mutta... Laavulle päästy ja tulet viriteltyy. Onneksi tota jäätä pitkin pääs meneet. Kyllä olisi aikamoinen tarpominen ollut tuolla metässä. Tossakin oli ihan tarpeeksi, et aika paljon oli uutta lunta siihen satanan. Ei oikein mennä niitä jälkiä edes nähdä, et välillä, että niinku mistä on aikaisemmin tullut, mutta taisimme nyt aika samaa reittiä nyt kuitenkin tulla. Siinä oli joku jonkun hieno sydämenkin siihen taputellut sillä välin, kun mä olin tuolla muualla. Voisi tosiaan laittaa tosta vettä kiehuu ja kupponen kahvia, kiitos. Vähän se olisi nälkäkin. Se ei kyllä niin kuin jotenkin, en tiedä, jotenkin ihan sekaisin. Ei niin kuin yhtään tee mieli mitään aamupuuroa tälleen pimeillä ruveta syömään. Mulla on jäänyt tossa yksi makkara, niin mä syön tän tästä aamupalasta. Onks tää nyt yöpalaset kuitenkin, mutta en mä tiedä. Syödään nyt tämmönen kabanossa tosta ja juuan kahvit. Tätä tästä. Täytyy tuossa laittaa vielä otsalampu lataukseen, ettei vaan nyt käy sillä lailla, kun kävelee autolle, että loppuu siitä virtaa. Tuo yöpala valmistunut. Ai että. Täytyy kyllä sanoa, että on tää vähän tympeä aika niinku retkeillä, kun valosaa aikaa niin vähän ja tuo pimeessä toimiminen ja suunnistaminen, niin on se aina, siinä on aina se oma hommansa ja sillä ja täytyy sen nyt myöntää, että on se kyllä vähän jänskääkin välillä. Aivan pilkkopimeetä ja kuuluu jotain ääniä sieltä metsästä, niin on siinä se oma pikku jännityksensä. Mutta mä syön tän mun yöpalani ja hörppäsen kahvit ja lähden sitten suunnistamaan autoa kohti ja siitä Hämeenlinnaa. Että ei oo onneksi pitkä matka kotio. Semmonen reilu puoli tuntia. Mutta kiva kun katoitte ja nähdään taas. Tommoro.